kolmoselle. 3, 2, 1. Mä pääsin vapaaksi. Miten? No, koska mua ei epäilty. No olethan sinä ja koko sinun järjestösi. Niisti mikä niisti. Ja samalla alkoholisti. Älä puhu sinne radio! Selkä minun päin! Selkä minun! Aleksei Makarov, 60. Vastaanottaja Olli Porno. Härski mies. Ei! Halilukkoja älä kutittaa sen jälkeen. Kella halilukkoa. Nyt kutitettaa sitten. Ei! Apua! Älä! Suomen portit aukaistetaan, kuinka paljon mahtuu pienen hiaseen, piraattitavaroita, kuinka paljon mahtuu pienen Tuula katsoo peiliin ja hyvelee kasvoilleen kuluneen meitin. Sekku. No kovoja me vetää saatana. Se jurittaa unohtaa sen Saarenmaan heitin. Tälle laskaa, että rikkoi poliisi. Ei! Apua! Aina saarna tein. Manu. Mikä tää on se Manuel löytö? Se lapsi Seiko? nukahtaa varastetun istuimelle. Antti ihminen, mikä mulle tulee mielestä. Mulla on mielessä 69 räppäri susta, mulla on... Kyllä ei vittu Riko kuoli. Ui pirkele!